HP midi. Vehikot hakkis. Oop! Se on. Vielä on 10 HP. Yks vielä. Heitä naati hänelle. 10 HP. Haette. Hyvä. Yks oli rampilla alla. Eissi! Eissi. Onko eissi? Aalla. Oli aalla vielä. Valotan. Kyllä! Ja sä rakastit kelkeena muu vaan ja mun euro ei jos se ei ruplaa joo baby tää vippi on aktivoiden DND Mimmini pommi so TNT Te sano daddy mut sit tulla DMD Yeah mä potan Zaza Big time Soita Mimili ja mä sanon nyt on dick time Pull up on cream Kun hittaa jätä Mimi bleedä Joo mulla on girl on me right Mulla on girl on me left Mulla on girls on me bed ja mä saa roughneck Mulla on man on me right Mulla on man on me left Yks toimas chef toinen slice samas Out with me yardis Jos mä potkin palon niin mä hitaan maaliin Joo mä oon out with the maalis Kyllä sä tiedät meillä on paljon pasakaali Yeah mä en sekotani mikä tein mä putat on me Servannut fins kun mä menin noutiin Joo ja kaiken mitä tein niin mä tein loukiin Jos et usko mä nikä niin sä voit ghostiin Ja mä en haluu talo West Endis, haluu West Endii Ja mun shorty on mun wifi ja mun best friendi Jos ei haluu savu sua messes niin numero on 009 Kyllä kaikinen puhuu muuten mä niit kuule Talvi on kylmä mua lämmittää kuusee Zoneis, cloudeis, pilves on suudes Startaa tää jolle ja sparkasi Vittu minkä näköinen tämä on tämä burgeri. Nyt hampurilainen 6 markkaa. Ei ois. Mut kun ei mulla nyt niin ihan jäätävää semmonen 10 voittoa on ollut vähän ollut. Sekin piiä. Se varmaan lähti kuseille. Aha. Täällä on kue päällä! Se ei vaan bossia. Hakureissulle. Mä kuolin jos mä lähden hakee sitä. Aha! Imbotaku. Ei vittu silloin takana. Älä vittu mä oisin saanut halvan kypärän, niin saa. Vittu ei mut vielä osuu. Vittu. Sinne nyt tää toki. No mitä vittua se kova. Menee! Hellissä vittu! Vittu ai saatana! Ai siinä otingat, bravo. Oh vittu mä sain. Jumalauta. Hui. Sulla on molotovi. Antti. Anta vihulle vähän saunaa. Teffu. Sulla on naatti. Ei vittu. Antti varo! Hyvä yri. Oikeella. NT. Se oli vittu hyvä yri. Vittu kun mä haluan disconnectas vittu tänne hetki katkos milleen katto se. On tulee perkeleesti. Varo saatana! No mä lähden meneessä. Lähden mene äkkiä se. Kauko midi. Mennäänpä tästä Aalle. Vittu mä lähden meneessä. Mitä vittu? Mä lähden meneessä. Kimi on hosti, kun sillä on 0 pingi. Kimi perkele! It was ever hard to move. Hei lobby. Radio. When I was living in the blue. Kim! Fuck! Go! Outside! So what can I do Wow, Kim! Wow! when you're Käensä.
Kim, he's coming! Jesus Christ. Cause sometimes I look in her eyes and that's where I find a glimpse of us. Kim! Se aina kun sanoo Kim, niin se tekee tällä. I fuck your mom. Kim! I'm only here passing time in her arms, hoping I'll find a glimpse Lähetään ammattilaisen. of us. Suden menty. No, please don't fuck my mom, please.